Ihanko totta te olette menossa taidenäyttelyn avajaisiin? Juu, ihan totta. Miltä se näyttää? Ihan hyvältä. Mua kyllä hiukan ihmetyttää tää teidän äkillinen kiinnostus kuvataiteita kohtaan. Mä oon ollut kiinnostunut jo pitkään. Kellarin seinilläkin mulla oli niin hienoja taidekuvia, kunnes talon naiset pakotti ottamaan ne pois. Mulla taas tuo vankilan taideterapia jätti ehtymättömän kiinnostuksen kuvataiteita kohtaan. Kai te pojat osaatte käyttäytyä siellä. Juu, ilman muuta. Joo, mulla ei tulisi mieleenkään nollata Isabellaa sillä kulttuurellien ja hienojen ihmisten edessä. Ja sit haittaakaan olisi, jos ihan pari tärppiä voisit antaa. Mitä sä tarkoitat? Mitä hyötyä meidän laittaa ykkösen päälle, jos suusta tulee pelkkiä sammakoita? Joo, puhu vaan itsestäsi. Voisit Taalasmaa, mitä sä aiot sanoa, jos joku kysyy sulta jotain jostain taulusta? Minä tiedän, keksi jotain. Kyllä musta tuntuu, että tarvitaan vähän apua. Erityisesti Roision taulussa on montakin vaikutukseen se valon ja tilan suhde. Mä koin ihan samalla tavalla. Sä teet vaelluksen tilassa ikään kuin matkan. Loppujen lopuksi omaan itseesi. Miten te koitte Graanin? Siellä mä kohtasin aivan erilaisen maailman. Jotenkin tumman ja synkän. Se on mulle henkilökohtaisesti hyvin ahdistava maailma. No, mutta sä et olekaan mikään synkistelijä. Sun taide kurottaa aina pohjimmiltaan valoon. Kiitos, Peter. Voisitko sä keskittyä tähän keskusteluun ja lakata haaveilemasta sen lahjattoman sisustussuunnittelijan perään? Ei Niina ole lahjaton. Voi ei. Näet sä sama kuin mä? Et sä voi heittää noita pihalle täältä. Mä en aio sekaantua sun miessotkuihin. Kas, täällähän kokoontuu kulttuurin kerma. Mitä te täällä teette? No, meitä kiinnostaa toi kuvan ja ihmisen horisontaalinen suhde emootioon. Mielenkiintoista. Olen sitä mieltä, että tilan ja ajan kosketus ilmenee tässä näyttelyssä ihan eksistentiaalisesti. Tämä kaikki visuaalisuus suorastaan penetroituu suoraan tajuntaan. Todella kiinnostava analyysi. Sä osuit aivan naulan kantaan. Niina, Oho, en olisi uskonut näkeväni sua täällä. sun poikaystävässäkin on täällä. Niin, mä olisin jättänyt tulematta, jos olisin tiennyt. Aika hyvin noin kaksi näyttää viihtyvän keskenään. Taisi olla ihan oikeassa sen kaksinaamaisuudesta. Eli jos sä haluat lähteä kotiin saman tien, niin mä voin saattaa sun. Ai, oot sä tullut imemään uusia vaikutteita maalaistyyliisi? Oikein kiva. Ehkä sullakin on vielä toivoa oppia vähän trendikkäämpi style. Nyt sä mä tukit sen suus. Mä halusin, että me pidetään taukoa, että me kaksi saadaan ajatella rauhassa. Olishan mun pitänyt tajuta, että sä ryntäät heti eksas luo. Mä olen Isabellan kanssa täällä ihan vaan ystävänä. Joo, siltä tosiaan näyttää. Niina pieni. Me Jarkon kanssa haluttais kerrankin nauttia sivistyneiden ihmisten seurasta. Että jos voisit vaikka poistua. Te kaksinaamaiset lierot ansaitsette niin toisenne. Niina, odota. Niin ne tilanteet muuttuu. Hän sanoi, että Niinassa on ruutia. Älä enää nolalua. Mä todella arvostaisin, että me myös lähdetään pois täältä yhdessä. Suonet anteeksi täytyneeltä. Lohduttaan erästä nuorta naista. Mun on pakko hoitaa tämä. Voi. Taisit venata liian pitkään. Se hullu nainen vaan yhtäkkiä hyökkäsi mun kimppuun. Aika outo tunteenpurkaus kesken avajaisten. Onko Jarkolla tämän naisen kanssa siis jonkinlainen suhde? Toivottavasti Jarkko nyt tajuaa hankkiutua eroon siitä räyhääjästä. Niina sentään ymmärsi häipyä paikalta. Näin on. Korkea kulttuuri ja mustasukkaisuus harvoin sopii yhteen. Niin, no tämä nyt on kuitenkin taidetapahtuma eikä mikään nakkikioski jono. Täytyy sanoa, että Iiriksen kuvissa on harvinaisen hyvä rytmi. Sellainen haptinen, käsin kosketeltava tunne. Haptinen.
Se on se sana, jota mä olen hakenut koko illan. Mä olen ainakin nauttinut täysin rinnoin. Hauska illan jatkoa vaan. Ja pikku vinkki sulle. Kannattaa valita seura paremmin. Ei tule pettymyksiä. No, toivottavasti tämä nyt oli tässä. Kivoja kuvia. Sä ja Kari ootte vaan pilkanut näitä koko illan. Kyllä sitä jokainen voi taiteesta nauttia, kun on vaan tarpeeksi virvokkeita tarjolla. No toivottavasti tota on vielä jäljellä. Ja juoda tää vaikka kahdestaan.